Oikein hyvää huomenta kaikille ja tervetuloa tänne Valtioneuvoston linnaan jälleen katsojat ja kuulijat sekä median edustajat. Hallituksen tiedotustilaisuus ja tänään aiheena hallituksen koronarajoitusten purkamissuunnitelma ja siitä saatu palaute. Paikalla ovat pääministeri Sanna Marin, tiede- ja kulttuuriministeri Annika Saarikko, oikeusministeri Anna-Maja Henriksson, sisäministeri Maria Ohisalo sekä opetusministeri Jussi Saramo. Ja etänä meillä on kysymyksiin vastaamassa myös valtiosihteeri Henrik Haapajärvi ja täällä paikalla on yksikön päällikkö Taina Kulmala, valtioneuvoston kansliasta molemmat ja sitten vielä strategiajohtaja Liisa-Maria Voipiopulkki sosiaali- ja terveysministeriöstä. Tilaisuus tulkataan jälleen suomenkieliselle viittomakielille ja tulkkeina ovat Johanna Jorva ja Heidi Kangas. Ja ruotsinkielinen simultaanitulkkaus perinteiseen tapaan Yle Areenan palvelusta. Lähdetään itse asiaan. Pääministeri Marin aloittaa. Olkaa hyvä. Oikein hyvää huomenta tiedotusvälineiden edustajille ja kuulijoille sinne kotikatsomoihin. Hallitus hyväksyi eilen neuvotteluissaan suunnitelman rajoitusten purkamiseksi kesää kohti. Suunnitelmaa päivitettiin ja täsmennettiin niiden lukuisten kommenttien pohjalta, joita saimme viime viikon aikana. Lisäksi järjestimme kaksi kuulemistilaisuutta, yhden työmarkkinajärjestöille ja toisen kuntatoimijoille. Saimme yhteensä 2141 avointa kommenttia kansalaisilta ja yhteisöiltä sekä 28 erillistä lausuntoa. Kiitos paljon kaikille kommentoijille. Saimme hyvin arvokasta tietoa siitä, miten ihmiset ovat kokeneet rajoitukset ja suositukset ja mitä odotuksia niiden purkamiseen kohdistuu. Tavoitteemme on yhä tarjota näkymä tulevista kuukausista eri tahoille, kuten kansalaisille, yrityksille, yhteisöille ja alueille. Suunnitelmasta hallitus ja alueelliset viranomaiset saavat työkalun rajoitusten hallittuun ja vaiheittaiseen purkamiseen. Kommenttikierroksen perusteella tärkeät teemat erottuivat selvästi. Yleisesti kommentoitiin eniten rajoitusten purkamista, mutta myös kriisin jälkihoitoa ja jälleenrakentamista. Vastauksissa korostui tarve lasten ja nuorten sekä muiden haavoittuvassa asemassa olevien tilanteen helpottamiseen. Lisäksi paljon kommentoitiin kulttuuri- ja tapahtuma-alan sekä muiden paljon vahinkoa kärsineiden toimialojen asemaa sekä liikunta- ja urheilumahdollisuuksien avaamista. Suuntaviivat rajoitusten purkamiselle ovat kuukausikohtaiset. Tämä johtuu siitä, että epidemian kulku on vaikeasti ennustettava ja epidemiatilanne maan eri alueilla on hyvinkin erilainen. Vaikka suunnitelma käsittelee yhteiskunnan avaamista, epidemia ei ole vielä ohi. Monissa Euroopan maissa tilanne on hyvin vakava ja heikentynyt viime aikoina. Myös Suomessa sama voi tapahtua, jos emme ole nyt valppaina. Korostan, että rajoitusten ja suositusten purkaminen riippuu tautitilanteesta. Jokainen meistä voi vaikuttaa siihen, että kesä olisi parempi. Purkamismahdollisuuksia tarkastellaan epidemian kokonaistilanne huomioiden kahden viikon välein, ja suunnitelma päivittyy, kun saamme lisää tietoa epidemian kulusta ja rokotusten edistymisestä. Ja seuraavaksi kuulemme tarkemmin suunnitelman eri osa-alueista, ja ministeri Saarikko aloittaa. Hyvää huomenta suomalaiset. Me olemme pääministerin kertomalla tavalla saavuttaneet hallituksen kanssa nyt yhteisen näkemyksen tämän kevään ehkä koko raskaan koronavuoden odotetuimmasta asiakirjasta. Näkymät avautumaan Suomeen ovat elintärkeitä juuri nyt, kun niin moni suomalainen oikeutetusti kokee ollensa liian pitkään erossa läheisistään, harrastuksistaan, lähiopiskelusta, itselleen tärkeistä muista asioista. Ja kyllä, liian moni suomalainen on myös menettänyt rajoitusten vuoksi toimeentulonsa. Omaa opetus- ja kulttuuriministeriön hallinnonalaani koskien haluan nostaa tästä suunnitelmasta esiin seuraavia asioita. Ensinnäkin tapahtuma-alan ahdinkoon vastataan. Opetus- ja kulttuuriministeriön laajassa sidosryhmäyhteistyössä valmisteltu tapahtuma-alan exit toteutuu osana hallituksen suuntaviivoja rajoitusten purkamisesta. Toisekseen lähden siitä, että tänään osana päivän tulevia neuvotteluja sovitaan raamit kulttuurialan sekä tapahtumien taloudelliselle lisätuelle. Samassa yhteydessä tehdään päätöksiä myös liikunnan ja urheilun tukemisesta. Toivottavasti voimme kertoa näistä vielä tänään lisää.
Oli hyvä, että hallituksen suunnitelma rajoitusten purkamisesta herätti paljon kommentteja, kuten pääministeri kertoi. Me olemme ottaneet niitä huomioon. Ja näiden tavoitteena on, että nyt menemme valoa kohti. Olemme tunnistaneet myös sen, että rajoitusten purun on tunnuttava oikeudenmukaiselta eri toimialojen välillä. Ja tiedämme, että tapahtuma-ala on matkailun ohella kansainvälisestikin vertaillen suurin koronakriisin kärsijä toimialoja vertaillen. Ennen kaikkea tunnistamme, miten iso arvo tulevan kesän tapahtumilla on eri alueille ja koko maamme henkiselle ilmapiirille. Muutama käytännön seikka. Tavoitteemme on, että sisä- ja ulkotiloissa järjestettäviä, maksimissaan 50 hengen tilaisuuksia, saa alkaa järjestämään perustason alueilla mahdollisimman pian. Näitä alueita on nyt ainakin 6. Lisäksi soveltuvissa ulkotiloissa, kuten jalkapallostadioneilla tai muilla lohkoajatteluun soveltuvilla tapahtumapaikoilla, osallistujia voi olla enemmän kuin 50, jos tilaisuuden terveysturvallisuus, turvavälien noudattaminen ja sumppujen välttäminen voidaan ottaa huomioon. Tässä on kyseessä aluehallintojen virastoon toimivaltaan heille kuuluva asia, mutta haluamme hallituksena viestittää, että perustason alueilla tämä on mahdollista. Jotta myös yli 50 hengen tapahtumia päästään järjestämään perustason alueilla ja kiihtymisalueilla, meidän pitää tehdä päätös poistumisesta alkuvuonna hallituksen määrittelemiltä muuntoviruksen vuoksi käyttöön otetuilta toimenpidetasoilta. Tämän päättämiselle tarkastelupiste on asetettu nyt huhti-toukokuun vaihteeseen. Samoin tuossa suunnitelmassa linjataan, että kun muuntovirukseen perustuvat tasot poistuvat, eli paluu tartuntatautilain mukaisiin säännöksiin tapahtuu, käytännössä sitten tuolla päätöksellä toukokuun aikana. Tämä tarkoittaa siis sitä, että myös yli 50 hengen tapahtumia voitaisiin järjestää tapahtumatilan koko ja terveysturvallisuus huomioiden. Eli kertaan vielä. Ensimmäinen askel on siis alle 50 hengen tapahtumien järjestäminen perustasolla. Ja sitten tämä äsken kuvailemani laajempi amautuminen on se toinen ja merkittävä askel tulevan toukokuun aikana. Edellyttäen toki, että tautitilanne ja sen suunta pysyvät tällaisena. Yksi asia, joka ei suoraan hallituksen paperiin kuulunut, mutta on herättänyt paljon huolta ja kysymyksiä meille, on turvavälit kohtaamisessa. Tästä hallitus keskusteli eilen. Tapahtuma-alan realiteetti on, että tartuntatautilain vaatima 2 metrin turvavälin pitäminen tekee yleisötilaisuuksien järjestämisestä monissa kohdin käytännössä mahdotonta ja taloudellisesti kannattamatonta. Me sovimme, että 2 metrin turvavälivelvoitteesta luovutaan ulkona järjestettävien tilaisuuksien osalta kesäkuussa. Turvavälivelvoite säilyy sisätiloissa järjestettävissä tapahtumissa alueilla, joissa ilmaantuvuusluku on yli 25. Tämä kaikki edellyttää eduskunnassa tehtävää lainmuutosta. Tapahtuma-ala aukeaa siis vaiheittain ja terveysturvallisesti. Jo joulukuussa esitettiin turvallisille tapahtumille järjestämisen periaatteet. Ne ovat käytössä ja kaikkien suomalaisten saatavilla. Järjestit sitten toritapahtumaa, kesäteatterinäytöstä, pienimuotoisempaa kyläsoittoa tai isompaa rockifestivaalia kesän kuluessa. Ja lisäksi, hyvät median edustajat, harrastusten avaamisessa toivomme kuntien noudattavan 3 keskeistä periaatetta. Lapset ensin, ulkona ensin, riskittämättömät toimintamuodot ensin. Ja tästä sitten kollega Henriksson kertoo aikanaan lisää. Kiitoksia ja nyt sisäministeri Ohisalo, ole hyvä. Kiitos pääministeri, hyvät median edustajat ja lähetystä seuraavat ihmiset kuin morron alla. Tänään on tosiaankin hieno päivä, että pääsemme vihdoin kertomaan siitä, miten tautitilanteen parantuessa jokainen meistä pääsee palaamaan pikkuhiljaa siihen totutumpaan arkeen. Ei ole enää pitkä rutistus siihen, että voimme taas nähdä ystäviä esimerkiksi musiikkikeikalla tai ravintolassa. Olen erittäin iloinen, että meillä nyt tämä suunnitelma on, jota voimme avata. Kun tautitilanne paranee, voimme taas kohdata toisiamme myös useamman hengen voimin. Pakko sanoa, että on ollut ikävä ystäviä ja sukulaisia ja uskon, että tämä on varmasti jaettu tunne tässä yhteiskunnassa.
Ulkona tartuntariski on totta kai selvästi pienempi kuin sisätiloissa ja Suomen kesä tarjoakin hyvät puitteet ulkotapahtumille ja toisten ihmisten tapaamisille ulkoilmassa. Nautitaan toivottavasti yhdessä kesästä ja ennen kaikkea siellä turvallisissa ulkotiloissa. Elämä palaa niin kaduille kuin puistoihin ja kun kesällä pääsemme kohti riittävää rokotekattavuutta, niin pääsemme epidemiaturvallisesti myös sisätiloihin. Hyvät kuulijat, jo ennen koronaa poliisi on ollut huolissaan siitä, että vaikka suurimmalla osalla nuorista menee entistä paremmin, on pieni joukko, jolle huono-osaisuus ja pahoinvointi kasautuvat. Koronan myötä hyvinvointi- ja oppimiserot ovat kasvaneet ja kotitaustan merkitys lasten ja nuorten pärjäämiselle on korostunut entisestään. Ja tämä on erittäin huolestuttava kehitys. Näinkin, että rajoitusten purkaminen tulee auttamaan erityisesti näiden nuorten tilannetta. Me emme halua ottaa riskiä siitä, että menettäisimme osan kokonaisesta sukupolvesta. Sisäministerinä kannan huolta siitä, että tällaiset hyvinvoinnin vajeet vaikuttavat paitsi yksilön arkeen ja elämään, on niillä vaikutusta myös meidän sisäiseen turvallisuuteen. Keskeisin sisäisen turvallisuuden haaste onkin laajeneva ja moninaistuva syrjäytyminen. On meidän tehtävämme nyt pitää huolta siitä, että tästä kriisistä noustessa ihan jokainen pysyy mukana. Olen erittäin iloinen, että yhä useampi lapsi ja nuori nyt pääsee lähiopetukseen ja taas harrastusten ja ystävien pariin. Päätimme viime keväänä lapsille ja nuorille suunnatusta tukipaketista, jolla pyrittiin ehkäisemään akuutin kriisin vaikutusta. Nyt pitkittyneen tilanteen myötä on tarvetta vastaaville toimille. Lisätalousarvioiden yhteydessä näitä onkin valmistelussa. Myös kovasti odotettu kulttuuri- ja tapahtuma-alojen tukipaketti, josta olemme hallituksessa parhaillaan neuvottelemassa, tuo apua näille koronasta pahasti kärsineille aloille. Niiden alojen työllisyysvaikutus ja merkitys myös talouden moottorina on tunnistettava jatkossa yhdessä paremmin. Monet kulttuuri- ja tapahtuma-alan työntekijät, yrittäjät ja freelancerit ovat kamppailleet toimeentulonsa puolesta jo yli vuoden ajan. Hyvät kuulijat, korona on mullistanut myös monien maan rajojemme yli liikkuvien ihmisten elämää. Toisilla jokapäiväinen työmatka tai vaikkapa sukulaisten näkeminen edellyttää rajan ylittämistä. Kun rajaliikennettä on rajoitettu, on se aiheuttanut monelle vaikeuksia arkeen ja kohtuuttomiakin tilanteita. Rokotteiden edetessä ja tautitilanteen parantuessa myös naapurimaissamme voimme avata myös rajaliikennettä uudelleen. Rajoitusten purkaminen aloitetaan sisärajaliikenteessä touko-kesäkuussa. Ensimmäisenä avataan rajayhteisöjen liikennettä. Se tulee olemaan varmasti helpotus monelle ihmiselle. Seuraavaksi edetään työmatkaliikenteen osalta sekä laajennetaan perheiden ja sukulaisten mahdollisuutta matkustaa EU:n sisärajaliikenteessä. Sisärajavalvonnan päättäminen kokonaan olisi mahdollista silloin, kun aikuisväestö on saavuttanut riittävän rokotekattavuuden, rajoilla on riittävät terveysturvallisuustoimet ja epidemiatilanne Euroopassa antaa siihen mahdollisuuden. On hienoa, kuinka kotimaamme kaunis luonto ja persoonalliset paikkakunnat ovat tulleet monelle tutummaksi kuin aiemmin kotimaan matkailu lisäännyttyä korona-aikana. Myös tänä kesänä matkustaminen kannattaa suunnata erityisesti kotimaahan, vaikka kaikilla on totta kai aina oikeus poistua maasta ja tänne palata. Koronatilanne maailmalla on kuitenkin erittäin vakava, kuten pääministeri myös edellä totesi. Exit-strategiassa on peruslähtökohdaksi otettu, että kun pääsemme niin pitkälle, että liikennettä päästään avaamaan myös kolmansiin maihin, avataan ensin työmatkaliikenne ja matkustaminen perhesyistä. Sen jälkeen luodaan mahdollisuuksia muulle matkustamiselle ja matkailulle. Mutta tässä kaikessa huolehdimme myös ja ennen kaikkea Suomessa asuvien ihmisten terveysturvallisuudesta. Ulkorajaliikenteen avaamisessa otetaan huomioon EU:n yhteinen lähestymistapa ja suositukset. Lisäksi ulkoministeriön johdolla selvitetään erityisesti liikematkustamisen mahdollistamiseksi kahdenvälisiä järjestelyjä niiden maiden kanssa, joissa on hyvä rokotekattavuus ja tautitilanne. Hyvät kuulijat, olemme päässeet tässä operaation loppukirissä jo aika pitkälle, mutta vielä pitää jaksaa vetää tämä homma maaliin. Pian meidän avuksi tulee viruksen kausivaihtelu ja rokotekattavuus laajenee jatkuvasti. Tilanne on jo nyt selkeästi parempi kuin muutamia viikkoja sitten. Ja jos kehitys jatkuu hyvänä,
Näen jo, kuinka voimme kesällä elää taas astetta vapaampaa elämää. Sen mielessä pitäen, emmeköhän me vielä hetken jaksa pitää mielessä myös ne 5 valttia. Pestään käsiä, käytetään maskia, vältetään ylimääräisiä kontakteja, ladataan koronavilkku ja käydään testeissä. Otetaan rokote heti, kun se oma vuoro on. Me varmasti tästä vielä selvitään. Vi kommer att klara det här väldigt bra. Tack. Kiitoksia ja seuraavaksi ministeri Saramo. Kiitos pääministeri, hyvät median edustajat ja muut lähetystä seuraavat. Lapset ja nuoret ovat kantaneet tämän epidemian aikana kohtuuttoman taakan. Siksi hallitus ei toteuta enää valtakunnallisia koulusulkuja ja meidän periaatteemme on niin selvä kuin se vaan voi olla. Lapset ja nuoret sekä heikommassa asemassa olevat ensin. Koulujen ja oppilaitosten osalta epidemia hallitaan nyt paikallisin toimin. Lähiopetus on ensisijainen tapa järjestää opetusta kaikkialla. Paikallinen toimintamalli ja paikallisten päättäjien tekemät ratkaisut mahdollistavat aidosti paikalliseen tilanteeseen perustuvat toimet, joilla lapset ja nuoret eivät joudu olemaan etäopetuksessa yhtään enempää kuin on välttämätöntä. Kouluissakin on yhä oltava tarkkana ja noudatettava varotoimenpiteitä. Mikään kunta ei ole turvassa mahdollisilta uusilta tautiryppäiltä myöskään tulevina viikkoina ja kuukausina. Vuosi on lapsen tai nuoren elämässä valtavan pitkä aika. Tämän kriisin aikana olemme nähneet, että oppiminen ja oppimisen tuki ovat yhteiskunnan aivan keskeisiä toimintoja, jotka on onnistuttava turvaamaan myös kriisin olosuhteissa. Tutkimusnäyttö etäopetuksen kielteisistä vaikutuksista alkaa olla varsin laajaa. Turun yliopiston tutkimuksen mukaan huomattavasti suurempi osuus 8- ja 9-luokkalaisista nuorista koki koronakevään aikana kohtalaista tai vaikeaa ahdistuneisuutta vuoteen 2019 verrattuna. Toisella asteella valtaosa opiskelijoista on kokenut etäopiskelun henkisesti raskaaksi. Yli kolmannes olisi kaivannut opintoihin enemmän tukea ja epidemia on vaikuttanut myös opintojen etenemiseen. Tämä kaikki osoittaa, että koulu ja oma opiskelupaikka on lasten ja nuorten hyvinvoinnin ja oppimisen kannalta valtavan tärkeitä. Kun aikuisten rajoituksia puretaan, on oltava varovainen, ettei synny uudelleen painetta lasten ja nuorten lähiopetuksen rajoittamiseen. Kouluyhteisön valtava merkitys on onneksi Suomessa tunnistettu laajasti. Exit-suunnitelmaa koskevalla poikkeuksellisen laajalla kysely- ja palautekierroksella lähiopetuksen paluu nähtiin ylivoimaisesti tärkeimmäksi toimeksi rajoituksia purettaessa. Tästä tuesta suuri kiitos suomalaisille. On tärkeää, ettei lisää oppimisvelkaa synnytetä. Se ei kuitenkaan riitä. Myös työ oppimisvajeiden paikkaamiseksi on jo käynnissä. Hallitus on myöntänyt heinäkuussa 2020 ja tämän vuoden ensimmäisessä lisätalousarviossa yhteensä yli 100 miljoonaa euroa koronan aiheuttamien oppimiskuoppien tasoittamiseen. On myös selvää, että rahoitusta oppimisvajeen paikkaamiseksi tullaan tarvitsemaan lisää. Tämän valmistelun olen käynnistänyt jo aiemmin, ja jotta tukea voitaisiin myöntää saumattomasti ilman katkoja. Lisävoimavarojen avulla voidaan järjestää lisäopetusta ja vastata oppilaiden tilanteeseen aiempaa yksilöllisemmin. Tämä raha on tarkoitettu ja korvamerkitty nimenomaan opetuksen vahvistamiseen, ja myös kuntapäättäjien on tehtävä osansa, jotta hallituksen osoittamat varat päätyvät koronan jälkien paikkaamiseen. Onneksi meillä on maailman parhaat koulut ja opettajat, jotka kyllä tarttuvat haasteeseen, kunhan siihen on resurssit. Kiitos. Kiitoksia ja nyt ministeri Henriksson, olkaa hyvä. Joo, kiitos pääministeri ja hyvää huomenta kaikille, good morgon alla. Jokaisesta kriisistä on tie ulos, niin myös koronakriisistä. Meidän kaikkien arki on yli vuoden ajan ollut rajoitusten sanelemaa ja koronaväsymys painaa kaikkia. On kuitenkin helpottavaa todeta, että kuljemme kohti valoa,
rajoitukset näyttävät tepsineen ja meillä on nyt edellytykset vastuullisesti ja asteittain avata yhteiskuntaa. Demokratia-asioista vastaavana ministerinä pidän erittäin tärkeänä, että hallituksen luonnos exit-strategiaksi oli kansalaisten, yritysten ja järjestöjen kommentoitavana viikon ajan. Lausuntojen suuri määrä osoittaa myös sen, että tämä kysymys oli tärkeä. Me olemme tässä yhdessä, me tulemme myös tästä ulos yhdessä. Tässä olemme jo kuulleet, että pitää aloittaa purkua lapsista ja nuorista. Ja tässäkin hallitus on kuunnellut kansalaisten viestiä tarkalla korvalla. Tarkoituksena on juuri tehdä niin. Tautitilanteen salliessa purkaamme rajoituksia alueellisesti, aloittaen lapsia ja nuoria koskevista rajoituksista. Ennen kaikkea nuorten harrastustoiminta on tärkeää saada käyntiin, ja toivommekin kuntien noudattavan harrastamisen avaamisessa lapset ensin -periaatetta. Liikunta- ja harrastustoiminnan avaaminen asteittain ja varovaisesti on myös seurojen ja muiden järjestöjen etu. Asteittainen avautuminen varmistaa toivottavasti sen, että ei harmillisia takapakkeja tule. Huhti-toukokuussa nuorten, eli vuosina 2002-2007 syntyneiden ulkona tapahtuva ryhmäharrastustoiminta avautuu. Tässä olemme hyvin pian ja pidän sitä erittäin tärkeänä. Kesäkuun alussa avataan ulkona tapahtuvat kilpailu- ja harrastetapahtumat ja nuorten kesäleiritoiminta. Kesäkuun aikana on myös tarkoitus avata sellainen sisätiloissa tapahtuva harrastustoiminta, jossa ei synny lähikontakteja, ja heinäkuun alussa päästään myös sisätiloissa tapahtuvaan kilpailu- ja tapahtumatoimintaan sekä kontakteja sisältävään harrastustoimintaan. Aikuisten osalta ulkona tapahtuva ryhmäharrastustoiminta avautuu toukokuun loppupuolella tai kesäkuun alkupuolella. Ulkona tapahtuvat kilpailu- ja harrastetapahtumat kesä-heinäkuussa ja sisätiloissa tapahtuva ryhmäharrastustoiminta aikaisintaan elokuussa. On myös tärkeää, että yrityksille luodaan näkymää tulevasta. Moni yrittäjä on joutunut koville koronapandemian aikana ja hallitus valmistelee, niin kuin tässä jo kuultiin, lisätukia niille aloille, jotka ovat kärsineet pahemmin ja pahiten pandemiasta, kuten kulttuuri- ja tapahtuma-alalle. Edellytyksenä toimivalle exitille on kuitenkin tartuntamäärien lasku. Tämä on hyvä pitää mielessään ja siksi kaikkien tulisi vielä malttaa noudattaa paikallisia koronasuosituksia. Det finns en väg ur varje kris, också ur coronakrisen. Nu går vi igen mot ljuset, antalet fall har gått ner de senaste tre veckorna och trenden i Finland går nu på många sätt mot det bättre. Och då vi ser på hur vi har hanterat krisen hittills så har vi i Finland klarat oss mycket bra i ett internationellt perspektiv. Såväl då när det gäller antalet insjuknade som då vi ser till ekonomin. Och det ska var och en ha ett stort tack för. Nu gäller det också att ta sig ur krisen steg för steg. Då kan vi se fram emot att fira midsommar tillsammans med släkt och vänner, gå på sommarteater och fotbollsmatcher. Barnen och de unga och våra studerande har haft det speciellt svårt. Därför så är det också viktigt att vi nu börjar öppna upp med att börja från dem. Att återgå till närundervisning och hobbyer. Kultursektorn och evenemangbranschen har också haft det svårt. Och jag tror att vi kan säga att vi är många som längtar efter att få gå på teater, på konserter och andra evenemang där vi kan njuta av musik och konst och uppleva saker tillsammans igen. Men också här finns det ljus i tunneln och som vi hörde så håller regeringen på att jobba fram också ett stödpaket för kultursektorn. Den exitplan som regeringen nu har fattat beslut om, det är inte en absolut sanning,
Det är en vägkarta som förändras beroende på terrängen och hur väl vi lyckas hålla i restriktionerna, både du och jag och vi tillsammans. Vi har lyckats hittills och jag tror att vi ska lyckas också härifrån framåt. Kiitoksia, tack. Tack, kiitoksia ministereille ja nyt on sitten median kysymysten aika. Och vi börjar med Johan Ekman, Svenska Yle. Ensimmäinen kysymys, Johan Ekman, Svenska Yle. Ole hyvä, varsågod. Huomenta, god morgon. Det var mycket tal om barns och ungas välmående, eller illamående egentligen, i samband med den här, också den här planen med exit-strategin och hur det här kommer att beaktas. Så jag undrar att hurdana bedömningar, hurdana uppskattningar har ni gjort när det gäller resurser, pengar för de närmaste åren? Hur mycket skulle det nu vara skäl i de här rambudgetförhandlingarna att liksom reservera pengar för att också ta itu med den här biten nu i samband med exit-strategin? Tack. Ministeri Saramo svarar. Kiitoksia erittäin hyvästä kysymyksestä. Meillähän oli tämä iso lasten ja nuorten tukipaketti aiemmin myönnetty ja koulusektorin puolella, niin sitä rahaa on käytössä vielä tämän vuoden loppuun ja tällä hetkellä se vielä riittää eteenpäin, mutta olemme valmistelemassa lisätalousarviota, jonka mukana sitten katsottaisiin, että mitä resursseja tarvitaan lisää. Nythän jo tänä keväänä myönnettiin tuonne ammatillisen koulutuksen puolelle lisää tätä koronaopetusvajeiden täyttämisen rahaa ja varmistetaan se, että meillä on kaikilla opetusasteilla sitten sitä tukea saatavilla. Kiitoksia. Siirrytään seuraavaan kysymykseen ja Tuomo Hyttinen Iltalehdestä. Ole hyvä. Kiitos. Exit-strategiassa sanotaan, että valmiuslain toimivaltuudet päättyy huhtikuussa, niin milloin hallitus luopuu poikkeusoloista? Onko siihen enää edellytyksiä? Me tulemme tarkastelemaan tätä kysymystä ensi viikolla, eli mikäli tilanne jatkuu hyvänä, menee parempaan suuntaan, niin mahdollisesti ensi viikolla voimme tämän päätöksen tehdä. Kiitoksia. Ja sitten kysyy Teppo Ovaskainen, Uusi Suomi. Ole hyvä. Kiitos. Kysyisin tarkennusta tähän tapahtumien avaamiseen ja mahdollisten tapahtumien kokoluokkaan, kun tässä mainittiin myös yli 50 hengen tilaisuudet myöhemmässä vaiheessa. Eli ovatko jopa isommat ulkotilojen tapahtumat, kuten musiikkifestivaalit, mahdollisia joillain alueilla tänä kesänä, esimerkiksi loppukesästä, vai onko tässä kuitenkin käytössä joku huomattavasti alhaisempi henkilöraja? Kiitos kysymyksestä. Lyhyt vastaus. Tämän tiedon valossa, miten taudin kulku nyt on kääntynyt hyvälle mallille. Sen tiedon valossa, miten kausivaihtelu viime kesänä auttoi tautiluvun painamisessa entistä alemmas. On mahdollista, että meillä on erityisesti painottuen loppukesään myös isompia tapahtumia. Mutta niiden järjestäminen edellyttää, ja tämän sanon myöskin tapahtuman osallistujien näkökulmasta, jotta voimme varmistaa ihmisille kokemuksen turvallisesta osallistumisesta, että tapahtuman järjestelyt huolehditaan niiden periaatteiden mukaisesti, mitä hallituksen piirissä käsiteltiin jo vuodenvaihteen tienoilla. Eli millainen on terveysturvallinen tapahtuma, miten se järjestetään, isompi tai pienempi, kun useampi määrä ihmisiä, isompi joukko kokoontuu yhteen. Mutta tämän tiedon valossa kyllä se on mahdollista. Kiitoksia. Ja seuraavana kysyy Teija Sutinen Helsingin Sanomista. Ole hyvä. Tapahtuma-alan rahan tarve on, tai rahatilanne on aika akuutti. Miten nopeasti ja minkä suuruisesta tuesta puhutaan? Kiitos. Tässä puheenvuorossani totesin, että hallitus on hyvin tietoinen vaikeasta tilanteesta kulttuurialalla ja tapahtuma-alalla laajemminkin. Siksi jo useampaan otteeseen tälle toimialalle on kohdistettu lisäeuroja sekä yksittäisille tapahtumille, julkisille toimijoille, aina museoista teattereihin, mutta myös freelancereihin, yksittäisiin taiteilijoihin, joiden toimeentulo on käytännössä mennyt kokonaan viimeisen vuoden aikana. Tällä vastaavalla kokonaisuudella täydennettynä tapahtumien takuutuella,
eli valtion selkänojalle sille, jos tämä suunnitelma, jota nyt esittelemme, ei tautitilanteesta johtuen voikaan toteutua ja tapahtumia joudutaan pienentämään tai perumaan. Se esitys on ollut lausuntokierroksella ja sitä hallitus parhaillaan käsittelee. Vastaavanlaisista niin kuin osasista koostuu nyt tämän valmistelussa oleva kokonaisuus kulttuurin ja tapahtumien taloudellisesta tuesta, sen summista ja aikataulusta. Juuri näistä asioista muun muassa hallitus keskustelee. Tänäänkin, jos vain aikataulut suinkin antavat myöten, ja se on yhteinen tavoitteemme, samalla kun keskustelemme tietenkin siitä, mitkä ovat isommat raamit taloudelle ja työllisyydelle tulevina vuosina. Meidän tarkoituksemme on tänään kehysriihen yhteydessä käydä tämä keskustelu. Toivon mukaan tästä voimme tänään vielä kertoa enemmän, ja lisätalousarvioprosessi mahdollisimman nopeasti saattaa loppuun niin, että eduskunta myös pääsee osaltaan tämän asian sitten käsittelemään. Kiitoksia. Ja sitten vielä kysymys Tuomo Hyttiselle Iltalehdestä. Ole hyvä. Kiitos. Kysymys matkailusta. Sisäministeri Ohisalo sanoi, että suositteli, että kotimaan matkailua tänä kesänä suosittaisiin, mutta kuitenkin EU:ssa on tulossa koronapassi, jolla olisi sitten ehkä mahdollista matkailla tuonne Eurooppaan, niin onko hallituksen suositus siis se, että Eurooppaan ei suunnattaisi matkailla tänä kesänä? Pääministeri aloittaa ja sen jälkeen ministeri Ohisalo. Kiitos. Tätä Euroopan yhteistä vihreää todistusta matkailuun valmistellaan para-aikaa ja tällä hetkellä näyttäisi siltä, että tällainen todistus voitaisiin yhteiseurooppalaisesti ottaa käyttöön kesäkuun loppupuolella. Suomessa tätä valmistelutyötä on myös tehty ja Suomessa tämänkaltaisen todistuksen käyttöönotto voi tapahtua jo paljon aikaisemmin, mutta Euroopan laajuisena siis tämän hetken arvio on se, että kesäkuun lopussa. Tällä hetkellä tautitilanne Euroopassa on huononemaan päin monissakin maissa ja sen vuoksi juuri nyt ei ole sellainen hetki, että matkoja Eurooppaan kannattaa tehdä tai muuallekaan maailmaan, mutta tietenkin me kaikki toivomme, että myös muualla tautitilanne helpottaa ja yhdessä sitten rokotusten edistymisen kanssa ja tämän vihreän todistuksen kanssa myös matkailu muutoin olisi mahdollista, mutta tämä kotimaan matkailu on ehdottomasti turvallinen vaihtoehto verrattuna ulkomaanmatkoihin, kuten ministeri Ohisalo kuvasi. Niin, oikeastaan ei paljon lisättävää tähän, eli kuten sanoin, että moni suomalainen on löytänyt viimeisen vuoden aikana Suomesta upeita kohteita ja suomalainen matkailuyrityskenttä on ollut myös erittäin vaikeassa tilanteessa, niin tietysti olisi upeaa se, että suomalaiset jatkossakin kiertäisivät tässä maassa ja tutustuisivat meidän upeisiin luontokohteisiin ja muihin. On totta, että riski ihan jo Suomen rajojen ulkopuolella katsotaan Venäjän suuntaan, Ruotsiin, Viroon. Tilanne on erittäin vakava edelleen. Ja toki niin, että kun yhteisiä eurooppalaisia ratkaisuja tulee, niin matkustaminen helpottaa, mutta tällä hetkellä myös se, että moni muukaan maa ei päästä rajojensa yli vielä matkailijoita, eli siinäkin mielessä tämä on rajoitetumpaa tällä hetkellä, mutta kaikista turvallisinta se kotimaan matkailu kuitenkin on. Kiitoksia, ja sitten kysyy Petri Seppä Ilta-Sanomista, ole hyvä. Kiitos. Mikä on viestinne näille yksityisille liikunta-, kulttuuri- ja harrastusalan yrittäjille, joiden toiminta on suljettu aluehallintoviranomaisten toimesta, niin koskeeko tämä aikaraamit myös heitä? Kiitos. No, viesti on se, että tämän tilaisuuden tarkoitus on kertoa hallituksen näkemys, jota on valmisteltu yhdessä terveysviranomaisten kanssa, ja laajasti suomalaisia kuulen ja lausuntopalaute huomioon ottaen, ne kannat ja suuntaviivat, joilla hallitus haluaa Suomea avata. Se edellyttää, niin kuin moneen kertaan ollaan täällä todettu, että tautitilanne pysyy kehityskulussaan tällä suunnalla. Ja tämä viesti on myös sen työn tueksi, mitä aluehallintoviranomaiset itsenäisesti tekevät. Me toteamme tässä sen, että jo nyt ne alueet, joita on ainakin 6 perustasolla, eli hyvässä koronatilanteessa, niissä voidaan alle 50 hengen tilaisuuksia ja ihmisten kokoontumisia toteuttaa. Mutta se edellyttää, että aluehallintoviranomaiset tämän päätöksen tekevät. Kiitos. On nästa fråga ja Thomas von Boguslavski, Svenska Yle, varsågod, ole hyvä. Joo, god morgon. En fråga kanske främst till minister Ohisalo. När ni nämnde att
att vi här förhoppningsvis under våren, sommaren kan börja öppna upp för det här arbetsresor och annat resande över landets gränser. Hurdana diskussioner har ni fört med Sverige och Estland den senaste tiden? Ser ni något större behov att, det där, att koordinera det här med dem för att försöka det där, skapa rutiner för det här resandet så att allting då går möjligast tryggt till? Tack. Ja, tack för en väldigt bra fråga. Såklart har vi diskussion hela tiden med våra grannar och som jag sa, situationen i Sverige och Estland är väldigt annorlunda än här i Finland just nu. Och varenda land i Europeiska unionen gör deras egna beslut gällande gränserna och det är därför Finland har nu, vi har visat den här planen, men det gäller väldigt mycket om situationen gällande virusen. Och vi fortsätter diskussionen och som sagt först skulle vi vilja öppna i gränsområdena rörelsen där så att vi skulle göra det så lätt som möjligt att leva på gränsområdena. Och sen efter jobbresor och familjeresor och annat. Tack, kiitos. Ja sitten vielä Teija Sutinen Helsingin Sanomista. Ole hyvä. Kysymys sisäministeri Ohisalolle. Mainitsitte, että ulkorajaliikenteessä voitaisiin selvittää tällaisia kahdenvälisiä järjestelyitä. Voisitteko täsmentää? Joo, kiitos kysymyksestä. Olemme käyneet keskustelua siitä, että totta kai hallitus noudattaa ennen kaikkea Euroopan unionin yhteistä vihreän listan politiikkaa, eli ne kolmannet valtiot, jotka ovat Euroopan unionin vihreällä listalla, niin ovat totta kai Suomen päätöksenteossa myös keskiössä. Mutta ulkoministeriön tehtävänä yhteisesti olemme päättäneet sen, että on käydä keskustelua sitten muiden kolmansien maiden kanssa ja katsotaan tilannekohtaisesti, että jos tilanne on erittäin hyvä, niin luultavasti näiden hyvien tilanteiden maat myös silloin löytyvät sieltä vihreältä listalta, mutta ulkoministeriö on tästä sitten jatkossa vastuussa. Kiitoksia kysymyksistä ja kiitoksia vastauksista. Me päätämme tilaisuuden tähän ja tiedoksi, että tuolta valtioneuvoston nettisivuilta löytyy tiedote ja sen linkkinä koko tämä hallituksen päivitetty suunnitelma ja siellä ovat myös kaikki raportit ja yhteenvedot näistä palautteista, joten siellä pääsee tutustumaan niihin. Ja samoin tämän tilaisuuden tallenne tulee tuonne valtioneuvoston verkkosivuille ja sosiaalisen median kanavista löytyy lisätietoa, jota päivitämme tilanteen mukaan tulevina viikkoina. Oikein paljon kiitoksia kaikille ja mukavaa päivän jatkoa. Kiitos. Kiitoksia. Kiitos.